Ihanaa, vaan ei tähtihetket. 7. Kyllä mä huomaan, että se on vähemmän riikoilija tässä Soldierin aseessa. Ja sitten nyt kauheampa, paljon vähempää. Voi jumakauta. Mä kuulin vaan... Test vaan kusessa. Mä olin niin avoimella alueella, että mä en pääse tuota mihin. Joo. It's fine. Tossa ei oikein voi tehdä mitään. Jos se lennää tuohon vuoren päälle, mä menen tohon. Ja sit mä slaidaan alas ja mä taklaan sen. Ja sitten kuolee fooli. Toi on muuten hyvä taktiikka. Hyvä Sakke, kyllä sä oot neropatti. Ja mä menen tuohon siirtynyrin päälle aluksi. Mä annan sen ottaa aseen tosta ja mä taklaan sen alas. Noniin, tää ei voi mennä pieleen. Mikään tässä ei voi mennä pieleen. Tää on niin täynnä suunnitelma. Ainoa vaatta, että tänne ei tullut ketään muuta. Hei, nyt siihen tuli tyyppi. Yes, toimiks se? Ei, mä tipuin itekin alas. Vitsi, mä oon ihan niinku, siis nyt oot Sakke kyllä legenda. Siis kerrankin tulee hyvä idea. Mun tekee rakastaa vettä ajat sitten, mut mä aikaan mä sille mene, varat tulee! Nyt on liikaa actionia mun mukaan. Nyt on nyt, ai silmiin sattuu, älä mene. Laavassa, ai verrana. Ei nyt tulee muuten, nyt tulee kiire. Hyvä, sieltä teen vähän sieltä. Turpa. Ei voi! Nyt! Mene! Hassu kentä, miksi sä vaikeat kentä tänne hassulle? Syöt. Joku pelottava nunna on mun talossa. Mä kuulen sen seinän toisella puolella, mä piilon suihkutiloihin. Mä kuulen sen. Ei todellista. Yes. Lasten ohjelma. Mä en tiedä, missä vasta nyt taas, mutta aitanko me tehdään näitä nöysemmän videoita. Me tehdään jotain lasten ohjelmaa jollekin 5-vuotiaille, joka katsoo tämmöstä näin hirveitä videoita. Lalalalalalala. Ai. Jos joku katsoo tällä hetkellä joku niinku semmonen katsoja, joka katsoo mun Fortnite-videoita tai jotain tämmöstä, niin se katsoo tällä hetkellä lasten ohjelma. Me ollaan tutkittu niin paljon tätä aluetta täällä Jonskun kanssa, että kyllä ihmetellä, jos ei vieläkään löydy näitä Fortressia. Ja se herran jumala. Täällä... Sä oot tosiaan taas vähän jälkeen. Täällä on kolmas Enderman spawni paikka. Meillä tästä on sama. Ei tää samaa voi olla. Hei, eiku... Jonsku! Kato mikä tuolla on! Ei meidän tänne suuntaan pitänyt. Eli sä oot menossa oikeaan suuntaan, mä olin menossa väärään suuntaan, niin mulla on väärässä paikassa. Sleivaan kaikille, mä oon Evelina. Mä oon Katriina. Ja tervetuloa tänne meidän random pelisodan videoon. Jos me pelataan Brad's Kids Party. Tiukka piitti. Nyt mä lopetan tää tyttö ääne. Tää on ihan sikana yrittävä tää video oikeesti. Musta tehdään vielä hauskaa tästä. Otetaan nää lasit pois. Oi. Hei, Jotsuli, mitä sä teet? Se on vaan elä. Et sä voi käyttää sun medmistiä siihen. Jotsuli! Ei keeliä saa laittaa nenää. Et sä voit eläimen nenäsieraimella ottaa keeliä. Mitä sä teet? Mitä? Mitä sä teet? Tajuaksä, että et sä voi noin valata eläimen nenää? Et sä voi noin sille huuta, kun kalalla on pienet aivot. Nyt! Painut! Ulos täältä! Et sä voi laittaa eläimen silmiin jotain pippurisumutetta, joka antaa meille HP. Se ei oo ihmiselle tarkoitettu. Hyvä. Sinne sisään! Linnaan! Linnaan! Nyt! Mene! Äläkä enää ikinä näyttäydy täällä. Juokse! Ei! Jotsuli, se oli vaan vitsi! Ei! Tää on sika hauskaa. Draamaa video. Mä edittaan ton tosta, niin se kuolee. Ei! Jotsuli oikeesti, älä tee! Jotsuli, ei! Ei! Älä tee sitä, Jotsuli! Ei! Se ei kuollu vieläkään. Jotsuli tippui ensimmäisenä, harramme sille. Insect speedissä tarkettat vaan koko ajan, tää on kosto kaikesta. Sä meni alas! Näikö sä miten mä tiputin sen alas? Kato live. Mä tiputin sen just alas tolle. Ei mä vaan... Toista saa kun tar... EI MÄ KÄVELIN ALAS ITEKKIN!
Nyt älä kuse. Mä lakata peli vähän, mä en tiedä miksi mua häiritsee, mulla ei sopingi. Mä viimeisen 20 sekuntia lähtee nyt. Ei tappavia piikkejä. Jees, mä pääsin tän läpitte. Eikö sä et oo poiset sulle? Sori, mä katsoin väärin. Se oli optinen illuusio. Mä katsoin väärin. Niin, säkin katsoit vaan väärin. Nyt toi Poiset Junior pitää saada... Jes! Huh, mulla alkaa putoa sormi, kun pitää panna noita ristiä. Ja aina kun sä voitat, mä en oo pelissä. No can do. Mutta sä pieni cliffhanger, jos mä oikein muista. Oh. Joo. Se ei kuollutkaan. Oho! Mitä? Mitä? Tekee se natsimerkkiä! Tiukka biitti hei. Kala. On 5 sekuntia. Ei, jos mulla ei ollut checkpointia, mutta aloittaa kohta zoneen alusta, niin mä... Ei. Ei juman kautta. Mulla on täällä pitkä. Mulla on täällä kuule pitkä. No niin, nyt ollaan varovaisia. Ei oo todellista, mihin mä kuolin? Mä just pääsin 3 minuutin jälkeen takaisin tohon kohtaan. Ja sit... Mykkiä. Eli noin lelut tonne leulatekko. Minä olen sen mölsattu! Otiks mä sen lelua? Tää on hirveä peli! Mua sattuu kätä! Yes. Ei tää jatkuu vielä! Minuutti 10 pitää jaksua! Minuutti 10 Mitä mä oon viimeisenä? Mun ohjain on rikki tässä jo! Pitää reilua! Vitsi, mulla on pitbull päässä vielä! Niitä leluja on vielä 2! Mä jaksaa! Lopputurttaa! Sua. Veikko, nyt äkkiä jotain. Niin, katto. Tää talo on sitten niin keskeneräinen. Ei! Oi! Svatti! Oi, svattaja! Jätetään Josku sinne ulos. No niin, Josku saa olla siellä. Tää on meidän... Noniin. Jonne luola. Mitäs sitten? Sulla on puol HP. Mä voin syödä jotain. Ei jumaa! Pilaantunut tää lihaa. Ota noin. Eikö mä tykkään enemmän näistä? Pilaantunut lihan parempaa. Sä sai sen loviksi. Yks knokki. Tossa! Takana! Nyt! Tuumma! Vielä yksi, nyt ei hävitä tota. Yksi. Mä luulin, että se olisi ollut siinä. Mitä täällä tapahtuu? Tätä. Noni. Yksi vastaan duo. Joskus se täällä on... Tossa alhaalla! Näkyy! Tossa! Ja se on siinä! Yes! Sieltä tuli se voitto, mitä ollaan tässä lahtuu. No niin, mulla on taas täällä. Aha, ja sinne meni mun poika. No, my son! Se meni alas! Mikä tää mun asento? Ei tänne, mun piti mennä ihan toiseen suuntaan. Okei, pääseekö mä vielä tonne ylös? Mä haluan päästä mun pojan luokse. Tää peli on niin rasittava. Silloin kun sä hyppäät pois tästä polkupyörästä. Entä voiko se heittää mut nyt korkealle? Hui! Tota mä en olettanut. Tää on leveä. Tää on Jonsku, nice. Mun on kyllä hienompi Jonsku kuin sulla, mutta aika hieno silti. Mitä? Mikäs tämä sit on? Mikä tää? Aika ohuet jalat. Näin kuin apina. Opinelma käsiä. Mä näin tälle ok. Vitsi, kattokaa täällä kun apina olla jalan tein käsiä. Mitä? Ärsyttää, kun joku saamani visiili vaan tulee mun naama. Että mä koloroin sitä. Visiili? Sen on käsikö... Mikä on visiili? Mikä on visiili? Joku siviili. Siviili? No niin sieltä se tuli. Visiili. Joskun päätä jo visiili. Visiili ajoi joo. All right. Vähän niinku mä sanoin aina frisbeetä. Mä sanoin vispiiriksi aina pienenä. Visiili. Kävelee. Oho. Kyllä sillä on joku juju tässä. Oho. Kiva. Nyt tulee
Mitä? Siis kuolikse? Kuolikse? Tää on feikki voitto. Jeemi voitettiin, jee. Nyt tulee jotain isoa. Joo, mä väittän, niin, että se on iso heraldi. Toi iso? Toi oli sen pikkusisko. Vai onks toi se nothingi? Jaa. Ei, tota... We are doomed. Eli jos me tapetaan herät, se vaan herää uudestaan henki. Te ootte kuses luuppilaiset, tai luupperit. No niin. Radikaali kuolema, oh god. Sinne meni. Wow. Hitä oli se lobby juttu, kun lobby animaatio, kun menee tähän playlistiin, kun ne hyppää tolla. Mitä? Eli koko saari on kromissa. Tosta on pikkukuolemateriaali. Mitä? Se posaati! Mikä toi ääni on? Me ventti. Juokse! Juokse! Mene! Ei! Tänne! Se voi olla ventissä! Mitä vitsi? Jätä mut rauhaa! Se voi olla ventissä! Mitä mä teen? Mitä mä teen? Terve ja heipä hei, se on Sakkeplisterä taas ja tervetuloa tänne Fortnitein pariin. Se tuli ihan sua. Eikä yritä uudestaan. Happe. Fortnite. No niin, oottakaa. Veikko, mitä sä teet? Wow, Veikko, sun pitää olla tuossa vieressä. Mitä sä oikein nyt olet? Ei, poliisi paikalla. Hei, onks täällä liivalla? Oh, vastu täällä. Jes, mitä on 4-5. Eiköhän mun käyttää? Ei sinne! Suora! Täyssyöksy sen räjähtävän mekin viikon. Nerf this! Mister Puhis soittaa mulle. Mua vähän pelottaa vasta. Jos tulee kirosanaa. Jos tulee kirosanaa, niin kirosana varoitus. Mister Puhis. No mitä Puhis? Mitäs tässä? Sulla on mikki mutella. Ei oo. Onha. No kyllähän mä nyt näen, että tuohon kuvauslaitteeseen tulee äänet ja mulla on punaisella mun mikki, että se on äänä. Älä yritä kusettaa. Se on rikki. Ei oo. Nyt tulee koolo. Mistä sä oot kotosin? Minne sä oot menossa? Ei täällä ollutkaan mitään muuta kuin muita jäseniä. Mä oon tulossa sinne. Mä tapaan ton lampaan kohta. No yks tappo, that's it. Mä sain jo yhden uuden perkin ja kaikkea tällaista. Oho. Tota, mikä näitä vaivaa? Onks tässä pelissä näköjään puufysiikka? Mitä? Miks nää puut tanssii? Kattokaa. Nää puut tanssii täällä. Mitä? Kaikki puut tanssii, paitsi nää. Eli Stormissa nykyään puut tanssii. Tore ei toimi. Nyt! Ota se kivi. Hei tässä. Mitä mun pitää tehdä? Juokse! Netherissä? No, jos muut nukkuu maan pinnalla, yksi on Netherissä ja kaikki muut pystyy nukkumaan. Kun Netherissä ei ole päivää. Aa, niin näköjään. No niin, Jonsku, voitko nyt nukku... Siis... Se just kastelit mun sängyn. Mä menin nukkumaan. Siellä tulee kauhean vesiputous. Vesipuisto Serena tulee mun päälle justiinsa. Vesipuisto Serena.
huono kuin zombi. Mä muuten sain silleen Microsoft 3:lle, siihen missä etettiin Netheria, tutkittiin ja timanttia, saatiin joku pari kappaletta, tehtiin se ensimmäinen table. Niin mä sain copyrightit sille videolle. Kiroilustako? Ei, kiroilusta. Ei kiroilusta, vaikka voi tulla copyrightteja. Tuo oli aika tyhmästi sanottu, vaikka kiroilusta tuli copyright. Tämä kiroilu on sallittua, että sinulla ei oikeuksia kiroilla tälläin. Tämä kirosana ei ollut sinun omaisuuttasi. Mikä tää on? Big Body, voi hemmetti. Big Bus Pommi! Löyty! Ai mä kuolen! Mä löysin viimein tän! Auta! Mä löysin viimein tän viimein! Siis viimein! Perhana! Siis miksi nää? Ei! Jättäkää nyt rauhaa! Mä just löysin tän! Mekin puolen tunnin etin näin jälkeen. Missä? Sain tän! What? Veikko, auta! Ahdistaa! Kutia takamus! Vansatti, tapahtaa! Vansatti! Huh! Varo, lisää tyyppejä! Ei, nyt et kuole, Veikko! Tee se! Yes! Tämä on täällä. Off-screenillä. Ei! Ei! Kattaa, että tulee sun... Mene! Menetimme juuri vanhan sitruna josi liittolaisemme. Sininen! Sininen! Purukumi! Purukumi! Noni, ei mitään. En itkee enää. Ei! Miks kaikki oma kosken kuolee? Älä tuu, Pekka, jos mä kosken sun ilmasta, niin... Tää on hävitty. Niko lentäjän poika. Hän osaa lentää. Kato! Sillä on mitä? Sen pää... Nyt alkoi lentäminen taas! Mitä helkuttia? Se on mun pään päällä, uskokaa mua, se on mun pään päällä. Tää on... Mitä helkuttia? Miten ton... Jätkä kävelee. Tää just tulee ylhäällä ja kävelee tyhjän päällä täällä.